Näin on 6-minuuttinen verrytelty ja päästään taitoluistelukauden huippuavaukseen naisten lyhytohjelmaan GP-sarjan ykköskisaan. Sen tulee aloittamaan Ranskan Léna Marrocco. Lyhytohjelman liikkeet, nuo 7 vaadittua liikettä, sisältävät 3 hyppyosiota. Akseltyyppisen hypyn, kaksoisakselin, siis hyppyyhdistelmän ja soolohypyn, 3 erilaista piruettia ja askelsarjan. Blues Brothersien Minnie the Moocher on Léna Marroccon musiikkivalinta. Kolmoisluts on tuo soolohyppy yhdistävistä askelista, hieman epävarma alastulo, mutta hän saa tuosta tuon hypyn mukanaan tuomat pisteet. Jokaisella elementillä siis tuo oma arvo pistemäärä. Kolmoisflippi lähtee todella vinoon ja tuo hyppy yhdistelmä jää näin tekemättä. Näin, vauhdikas ensiesiintyminen naisten sarjassa Léna Marroccolta. Ranska on hänen kotimaansa. Hän on nuori, vasta 15-vuotias. Didier and Claudine Lucin valmentavat häntä. Ja tuo paras sijoitus kansainvälisesti on junioreiden maailmanmestaruuskilpailun 11. sija viime vuodelta. Tässä taakse ulkokaarelta lähtee tuo alun kolmois luts. Se on puhtaasti taaksepäin alas liukuva ja siis siitä hänelle täydet pisteet. Sen sijaan tämä flipin kohdalla, vaikka se on kyllä puhdas hyppy, tarkoitan sitä, että nuo 3 ilmalentokierrosta onnistuvat, niin alas tulossa suuri virhe, hän ei pysty tuota toista hypyn osaa ollenkaan tekemään. Piruetit olivat kohtuullisen hyvin
pyöriviä. Ja tässä näemme vielä kykypiruetissa, kuinka pienellä terän osalla tuo pyöriminen tapahtuu. Askelsarjoissa vielä näimme tuon kokemattomuuden, ehkä hänen ilmaisunsa oli jonkin verran vielä nuorta ja tuollainen kokemus musiikin tulkinnasta ei vielä yltänyt minusta aivan sille tasolle kuin parhaimmillaan voisi. Mutta varmasti hän etenee urallaan terhakkaana ja erittäin temperamenttisena luistelijana tästä hyvää vauhtia ylöspäin. Tuomarit arvioivat ohjelman osa-alueet, ensin nuo tekniset pisteet ja sitten nuo osa-alueet pisteet, yksi vähennys siitä kolmoisflipin alastulosta. Hän menee 41 pisteellä tietenkin tässä vaiheessa kilpailun johto.